There's a hero, if you look inside your heart. Tampereelta jatkoon mennyt Ilkka saa kovan haastajan kaksoisveljestään Heikistä. Mun näköinen, vähän ehkä rumempi. Tämä aikoo pudottaa tuomariston tuoleeltaan kilpailun rohkeimmalla biisivalinnalla. Mä menen vetää tosi erilaisia, koska mä oon itse tehnyt sen biisin sanat. No mitä jos sä et pääse jatkoon, niin joudut sä kestää armotonta kettuilua? Kyllä mä varmaan pääsen jatkoon. Eli sitä vaihtoehtoa ei ole, että sä et pääse jatkoon. On totta kai se vaihtoehto. Meillä on hirveästi kilpailut joka lajissa. Niin Oot sä mä vaan kuulan työnnössä tänä vuonna voittanut sen yleisurheilussa. Tää on nyt toinen yleisurheilu, jos mä en voittaa sen. Okei. Oot sä pikku vai isoveli vai ootteko kaksosia vai? Siis kaksosen mä olen. Kaksosia ootte. Mä vedän Ricky Martinin Hyvä Tommi E. Hauskaa. Joo, mä viimeistelin eilen ne sanat ja katsotaan miten lähtee. Hyvä. Tyhmän rohkeeks mua kutsua vois, on järki päästäni paennut pois. Mut kerron sen, että kelvannet ei, vanhat starat Dod Irlandei. Robbie Williams, 4 ruusua. Tuisku jotain persoonallisempaa, mun täytyy keksiä, mut voin töpeksiä. Tuomariston varmaan pakit antaa. Hei, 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 mä silti yritän riskillä. Ei pesamalla pärjätä, olen kuin Tommi Evilä. Ja veljeni, mä voitan tällä biisillä. Mä ostan ton biisin heti. Se oli hyvä. Ylipäätään parin broidin kanssa kasvaneena, niin mä en voi kuin ihailla sun tapaa ottaa niinku senkka broidilta. Et välittömästi jatko. Joo, mun mielestä tolla huumorilla ja tolla asenteella kuitenkin siellä on osaamistakin alla. Niin mä haluan nähdä sut jatkossa ja katsotaan kumpi teistä sit pääsee pidemmälle. Jatkoon. Joo, hienoa nähdä, kun mies tulee ja uskaltaa pistää itsensä peliin. Sä oot jatkossa ehdottomasti. Kiitos. Nähdään. No niin, Kiitos. Joo, ihan onnellinen on itsekin. Tarja Halonen. Ai 6.12. Onko silloin arki vai pyhä? Broidi on varmaan aika maansa myynyt, koska mä olin varmaan parempi kuin se.